Tämä Medinet-video on tarkoitettu ensisijaisesti ikäihmisille ja sen tehtävänä on helpottaa Medinet-palvelun käyttöä. Työ on tehty Joensuun kaupungin toimeksiantona ja toteutettu Karelian ammattikorkeakoulussa. Ensin kerrotaan lyhyesti Medinet-palvelusta. Kuntalaisille tarkoitettu uuden ajan sähköinen omaterveyspalvelu. Omalta terveystililtä voi seurata terveystietoja, kuten todetut sairaudet, reseptilääkkeet, laboratoriotutkimukset ja vastaukset, kirjatut riskitiedot ja rokotukset sekä tehdyt omalle terveysasemalle voimassa olevat ajanvaraukset. Medinet-palvelussa voi täyttää sähköisesti lomakkeita, jotka tavallisesti täytetään vastaanoton aikana. Medinet-tilin voi kirjata omahoitoseurantaan verenpainearvoja, painoa, verensokeriarvoja, liikuntaa ja sopia ammattilaisten kanssa omahoitoseurannan toteuttamisen seuraamisesta ja palautteen antamisesta. Medinetissä olevalla lomakkeella voi myös tehdä terveysaseman vaihtopyynnön. Seuraavaksi ohjataan, miten päästään Medinet internetsivulle. Internet-osoiteriville kirjoitetaan medinet.pohjoiskarjala.net, jonka jälkeen painetaan Enter-painiketta näppäimistöstä. Enter-painike löytyy näppäimistön oikeasta reunasta. Medinet-aloitussivu näyttää tältä. Uuden käyttäjän tulee luoda uusi tili klikkaamalla Luo uusi tili-painiketta. Vasta sen jälkeen voitte kirjautua palveluun ja katsoa omia terveystietoja. Mikäli tili on jo olemassa, klikataan kohta Kirjautu. Seuraavaksi näytetään, miten luodaan uusi tili. Uuden tilin luominen alkaa asiakkaan tunnistautumisella. Tunnistautuminen tapahtuu joko mobiilivarmenteella tai pankkitunnuksella. Asiakkaan tulee valita oma pankki, jonka avulla tunnistautuminen alkaa. Seuraavaksi näytetään esimerkki, miten tunnistaudutaan osuuspankin tunnuksella. Tulevaan tunnistautumisikkunaan kirjaudutaan omalla henkilökohtaisella pankin käyttäjätunnuksella ja salasanalla, jonka jälkeen klikataan Jatka-painiketta. Seuraavaksi jatketaan tunnistautumista kirjoittamalla avainluku vastaavaan ruutuun ja painetaan Jatka-painiketta. Välitettävien tietojen hyväksyminen tapahtuu klikkaamalla Hyväksy-painiketta. Tunnistautumisen onnistuessa napsautetaan Jatka palveluun painiketta ja siirrytään asiointipalveluun eli Medinet-etusivulle. Videon pysäyttäminen tai uudelleen käynnistäminen tehdään klikkaamalla Pause tai Play-painiketta. Medinet-etusivu sisältää kaikki oleelliset terveys- ja sairaustietonne ammattilaisen kirjaamina. Sen avulla voidaan ylläpitää ja täydentää itse omia terveystietoja, täyttää terveydenhuollon sähköisiä lomakkeita sekä tehdä ajanvaraus. Etusivulla näkyvät asiakkaan voimassa olevat tiedot rokotuksista, tutkimuksista, lääkityksistä sekä omista mittauksista. Ajankohtaista tietoa, esimerkiksi omahoidosta, saadaan klikkaamalla omahoitolomake-kohta, josta näkyvät omahoidon arviointi ja tavoitteet sekä siellä kerrotaan, mitä omahoito on. Omahoitolomakkeiden valikoimasta löytyvät omahoitoarviointi ja tavoitteet lomake, ravinnon laatu ja määrä, painonhallinta ja liikunta, tupakkatuotteet ja alkoholi, mielen hyvinvointi, perussairaudet ja lääkitys, diabeetikolle ja astmaatikolle on omat lomakkeet. Jokainen lomake aukenee klikkaamalla vastaavaa kohtaa. Sivun ohjeita noudattamalla päästään täyttämään sekä tämä että muita Medinetin käyttäjiä kiinnostavia omahoitolomakkeita. Esimerkiksi perussairaudet ja lääkitys lomakkeelle on koottu omahoidon keskeisimpiä suosituksia. Täytetty lomake voidaan tallentaa keskeneräisenä, jos haluatte. Loppuun täytetty lomake voidaan tallentaa klikkaamalla Tallenna vastaukset ja sulje kuvaketta. Halutessa lomakkeen voi tulostaa klikkaamalla Tulosta-painiketta ja lomakkeen voi sulkea sen jälkeen. Painikkeella Seuraava tai Edellinen siirrytään lomakkeesta toiselle. Jos täytettyä lomaketta ei ole tarkoitusta tallentaa, klikataan Sulje tallentamatta -painiketta. Lomakkeet kohdasta voidaan lisätä uusi lomake tai seurata olemassa olevia täytettäviä ja täytettyjä lomakkeita. Uusi lomake lisätään klikkaamalla Lisää uusi lomake -kohtaan.
Klikkaamalla uusi lomake-painiketta valitaan lomakeryhmän esille tulevasta ikkunasta esimerkiksi yhteydenottokohta ja yhteydenotto diabeteshoitajaan. Klikataan Hyväksy painiketta ja valittu lomake ilmestyy Täytettävät lomakkeet kohdalle, josta se avataan. Tähän kenttään kirjoitetaan vapaa viesti terveydenhuollon ammattilaiselle ja tallennetaan vastaukset. Seuraavaksi kerrotaan terveystiedot lehdestä, joka löytyy tästä. Terveystiedot kohdalla avautuvat kaikki perustiedot, kuten nimi ja henkilötunnus, ammatti, osoitetiedot ja puhelinnumero. Lisäksi sivulla näkyvät voimassa olevat varaukset, diagnoosit, seurannat, lääkitykset, tutkimukset, rokotukset ja hoitoon vaikuttavat tekijät. Kohdasta tutkimukset näkyvät laboratoriokokeiden tulokset ja viitearvot. Jos te haluatte saada enemmän tietoa teille tehdystä tutkimuksesta, tulee klikata i-kohtaa. Esille tulevasta ikkunasta klikataan linkki Laboratoriotutkimusten tulkinta, josta päästään suoraan Duodecimin terveyskirjaston sivulle. Laboratoriotutkimusten tulkinta löytyy kohdasta Yleisimmät laboratoriotutkimukset. Luettelosta pääsette lukemaan tarkemmin teitä kiinnostavista tutkimuksista, esimerkiksi glukoosi. Seuraavaksi tutustutaan Seurannat-kohtaan. Seurantalehdelle voidaan siirtyä etusivun kahdesta Seurannat-kohdasta, päävalikosta ja sivun oikealta laidalta. Ensin katsotaan Omat mittaukset kohta. Klikataan kohta Seurantatiedot. Seurantatiedoissa pystytään päivittämään tai lisäämään merkintöjä klikkaamalla Lisää merkintöjä seurantaa kohtaan. Esille tulevasta ikkunasta valitaan kohdat, joihin halutaan merkitä mitattuja arvoja, esimerkiksi verenpainemittaus 1, paino, pituus ja vyötärön ympärys sekä verensokeri. Ja tämän jälkeen painetaan Hyväksy. Kirjoitetaan mitattuja arvoja ruutuihin. Tallennetaan tiedot Hyväksy-painikkeella. Tallennetut mittaustulokset näkyvät seurantamerkintäkohdassa. Lisäksi taulukosta näkyy painoindeksi, joka ohjelma laskee automaattisesti. Graafiset kuvaajat kohdasta voidaan seurata omien mittaustulosten vaihtelua, esimerkiksi verensokerista. Tiedot PEP-puhallusseurantalehdelle merkitään äsken mainitulla tavalla. Ajanvaraus terveydenhuollon ammattilaiselle voidaan tehdä Medinet-ohjelman etusivulta klikkaamalla Internet-ajanvarauspainiketta, joka on sivun oikealla laidalla. Avautuvasta ikkunasta valitaan kuntakohdasta toimipisteen sijainti. Siirrytään ajanvaraukseen klikkaamalla Siirry ajanvaraukseen -painiketta. Palveluluokan alta valitaan tarvittava palvelu, esimerkiksi diabeteshoitajan vastaanotto. Seuraavaksi valitaan toimipiste. Sen jälkeen valitaan varaamisen syy ja vastaanottaja. Klikkaa Hae vapaat ajat -kuvaketta. Kalenterinäkymästä voi valita vihreällä värillä tummennetut vapaat ajat. Valitse kalenterin alta sopiva aika ja hyväksy klikkaamalla Aika, tee ajanvarauspainiketta. Tämän jälkeen täytetään varaajan tiedot
ja vahvistetaan varaus klikkaamalla Vahvista varaus-painiketta. Voimassa olevat ajanvaraukset näkyvät etusivulta. Asiointi Medinet-palvelussa lopetetaan kirjautumalla ulos.